Jos meidän pitäisi tehostaa teidän asiakashankintaa nopeasti muuttamalla vaan yhtä asiaa, niin luultavasti me kuvattaisiin teidän mainosta ekat 3 sekuntia uudelleen. Tosi usein keskitytään esimerkiksi vaikka nettisivujen kehittämiseen ja sillä voidaankin saada realistisesti ehkä se 15-30% enemmän yhteydenottoja samasta liikenteen määrästä. Mutta jos me nostetaan meidän mainosten klikkausprosentti 1-5, tämä tarkoittaa samalla budjetilla 5 kertaa enemmän liikennettä, moninkertaisesti enemmän liidejä ja parhaassa tilanteessa moninkertaisesti enemmän kauppaa, ilman että mikään muu on muuttunut. Tosi hyvä yleinen sääntö tähän on se, että jos teillä on euro käytettävissä siihen tuotantoon, niin siitä eurosta 80 senttiä kannattaa käyttää niin pelkästään aloituskoukkuja. Ja siksi aina kun me lähdetään käsikirjoittamaan mainoksia meille itselle tai vaikka meidän asiakkaille, niin me oikeasti käytetään siihen aloitukseen ihan suhteettoman paljon aikaa. Jos meillä on esimerkiksi päivä budjetoitu siihen käsikirjoitukseen, niin kello 8-2 työstetään pelkästään ekoja 3 sekuntia. On oikeasti huomattavasti helpompaa lisätä sitä sisään tulevan huomion määrää, kun puristaa parempaa konversiota pienestä yleistä.